Kesäloma on alkanut ja mäkiset saapuvat rakkaalle kesämökilleen. Kleverin sisällä olevat bakteerit ovat levossa, mutta toiminta valmiina. Klever aktivoituu automaattisesti. Villellä on syntymäpäivät ja hotellihelpotusta käyttävät muutkin kuin oman perheen jäsenet. Kleverin puhdistamo on hyväksytysti CE-testattu 1200 litran vuorokausikuormituksella. Jätevesi sisältää fosforia, typpeä ja orgaanista ainesta. Jätevesi johdetaan ensin lietesäiliöön. Kiinteä aine painuu lietesäiliön pohjalle. Fosfori saostetaan sinne kemiallisesti. Kleverbakteeri poistaa jätevedestä typpeä tehokkaasti. Myös orgaaninen aines poistetaan Kleverbakteerin avulla. Vaihtoa tai huoltoa vaativia suodattimia ei ole. Puhdistunut vesi ohjataan ulos järjestelmästä. Lietesäiliön tyhjennysväli voi olla jopa 10 vuotta. Lietesäiliö täytyy tyhjentää, kun sen läpi on virrannut noin 300 kuutiota jätevettä. Kleverbakteerit jatkavat puhdistusta ja valmistautuvat lepotilansa vielä 3 vuorokautta sen jälkeen, kun uutta jätevettä ei enää tule.